vähän iltaamoruusi, niin... Joo, se olisi keskiviikkopäiväkin pulkassa ja... No joo, tälleen tässä juuri otin yölääkkeet ja... No joo, nukkumaan ruvassa, ruveta pikkuhiljaa kun väsyttää. Joo, tässä lähiaikana tullaan se ruohonleikkuriprojekti, mitä voisi laitella kuntoon. Ja... Joo, tälleen. Kesällä olisi yksi projekti. Noitte. Pirttikaluston. Joominen ja uudelleen lakkaaminen. No ja tälleen. Mutta. Palaatte huomenna pidätte iere ja nukku kehvi. Niin kuin morjens.